ei feissi. Ei vieläkään mitään hätää, ei tarve todistella. Oma valintaani voi tukkuttaa ja alkaa opiskella. Poula ulos, nyt tilille teotta räyttää tulos. Meillä on oikeesti vielä siistimpää kuin miltä se näyttää ulos. Ei se liity rahalla, se liittyy rakkauteen. Ja mä en oo nähnyt silmä luomiani kuukauteen. Vaikka me kätellään, niin sä et oo lähelkään. Niin reteen meno, et voi sujompi jo hävettää. Harrastelijat ei oo valmiin duunin totiseen. Kynaamat muu maansa heti kun vähän ropisee. Mut yllätys et kyllä sentään joillain navisee. Rähinä on ja pysyy, koipi hommis käsi rysyy. Ei kiire saina ketä spedee messiin talliin. Ei iso maailman malli, mut maailman isoimmat pallit. Pojat on poikii, paukutaan pallei. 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 Spekti ei pannu pillei tussii, vaikkei oo Jussi, niin mentäskö tohon teltaan nukkumaan? Tai vetään kaffia pullii, tytö tykkää must, koska mulla on mahtava kurta kello. Ja jos tää ei oo iso, niin kerro muka kenellä on. Tai kerro mieluummin kenellä on vitu isot kellot. Ne on mun lempijengi ja mitä nuorempi, niin sitä huomaa väisempi.